Mutta tosi kiva olla täällä. Kiva nähdä teitä kaikkia ja että meitä on täällä näin paljon. Och välkommen alla också de svenskspråkiga här idag. Jag ska mest tala finska, men några ord ska jag också säga på svenska. Ja mä oon tosiaan Päivi Petrelius ja työskentelen THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä ja ollaan näitä yhteiskehittämispäiviä jo pitkään. Ensin sosiaalialan osaamiskeskusten kanssa ja nyt tämän LAPE-kehittämisen myöhemmissä vaiheissa myös alueellisten toimijoiden kanssa yhdessä järjestelty. Ja tosiaan, niin kuin Pia sanoi, niin kerron ensin vähän tästä yhteiskehittämispäivästä tällaisena niin kuin tutkimusperustaisen kehittämisen rakenteena ja sitten esittelen sitä systeemistä toimintamallia vähän tarkemmin. Eli aloitetaan tästä. Tosiaan ollaan THL ja osaamiskeskukset rakennettu tätä tämmöistä kansallisesti koordinoitua lastensuojelun kehittämisen toimintamallia. Ja mehän ei nyt vielä ihan tiedetä, että mitä tästä vielä tulee, mutta tämä LAPE on mahdollistanut nyt meille sen, että me ollaan päästy alkuun siten, että meillä on tämmöinen ryhmä, jossa on osaamiskeskukset laajasti mukana ja THL, ja me ollaan tosi pitkä oikeastaan jo vuoden 2015 lopulta asti, kun tiedettiin, että tämä LAPE tulee, niin ollaan jo ryhdytty miettimään sitä, että miten siihen haasteeseen voitaisiin vastata, että lastensuojelun kehittäminen on Suomessa ollut semmoista aika paikallista ja pisteittäistä ja tavallaan ne hienot innovaatiot, mitä työyhteisössä ja alueella kehitetään, niin oikein leviä. Ja sitten toisaalta tunnistettiin sitä ongelmaa, että lastensuojelun kehittämisen niin kuin tutkimusyhteydet voi olla monin paikoin aika heikkojakin, vaikka toki semmoista tutkimusperustaistakin kehittämistä on ollut. Ja näihin kaikkiin päiviin on kutsuttu mukaan lastensuojelun ammattilaisia, heidän yhteistyökumppaneita, asiakkaita ja myös tutkijoita. Ja ajatuksena on tämmöinen yhteiskehittämisen periaatteella toimiminen ja siinä keskeistä on tämmöinen moniäänisyys ja dialogisuus. Eli ajatellaan, että semmoinen hieno uusi ikään kuin kehittämisen paradigma olisi se, että jatkossa palveluita kehitetään aina yhteistyössä myös asiakkaiden kanssa, että he jäisi tästä ulkopuolelle. No, tässä on vähän listattuna noita yhteiskehittämisen periaatteita. Tosiaan kaikkien osallisten mukaan pyytäminen alusta lähtien ja sitten tällainen yhteinen reflektiivinen eri näkökulmia yhdistävä pohdiskelu. Ja tosiaan tutkimus ja kokemustiedon tasapainoinen hyödyntäminen ja jos olette tutustuneet näihin meidän LAPEssa tehtyihin lastensuojelun mallinnusraportteihin, niin siellä on pyritty siihen, että tavallaan niissä uudenlaisten palveluideoiden mallinnuksissa olisi kyllä hyödynnetty myös sitä tutkimustietoa, mutta toki se ammattilaisten ja asiakkaiden kokemustieto on siellä ollut tosi tärkeää myös. Ja tosiaan me ei ehkä olla liikkeellä tämmöisellä evidence-based ajattelulla, vaan tämmöisellä practice-based evidence ajattelulla, eli tavallaan, että sitä tietoa pitää niin kuin hakea ja tuottaa, systematisoida ja analysoida niin kuin sieltä käytännöistä käsin. Että hyvin sieltä olla käytännön läheisesti ollaan myös näiden tutkimusyhteyksien osalta liikkeellä. Ja ajatuksena on, että tämän yhteiskehittämisen prosessin eri vaiheissa näitä ideoita jalostetaan ja täsmennetään ja arvioidaan yhteisessä keskustelussa ja yritetään tietoisesti vaalia sitä moninäkökulmaisuutta ja yritetään myös purkaa hierarkioita ja vaalia semmoista vuorovaikutuksen tasavertaisuutta. Joskus nousee kysymys siitä, että voiko kokemustieto olla yhtä arvokasta kuin tutkimustieto. Ne on erilaisia tiedonlajeja ja joka tapauksessa näiden tiedonlajien välinen keskustelu, sen pitäisi olla tasavertaista. Och här är lite samutvecklandes principer också på svenska. Och det är faktiskt viktigt att bjuda in alla centrala aktörer från början. Och i det här samutvecklingsdagarna deltar professionella inom barnskyddet och från andra områden, klienter, erfarenhetsexperter samt arbetspartner, forskare och studerande. Jag ska inte läsa igenom det här på svenska, men ni kan läsa det här. Det är lite svårt för mig ändå att tala svenska. Nähä. Ja. No, näitä yhteiskehittämispäiviä järjestetään eri puolilla maata tämän LAPE-ohjelman ajan.
Ja kyllä meillä on niin kuin toiveena sellainen, että me voitaisiin tässä niin kuin näiden yhteiskehittämispäivien avulla ja tavallaan kytkien tähän myös sitä mallintamisvaiheen työskentelyä, niin päästä kokeilemaan tämän Lapen aikana sellaista rakennetta, jossa tämä lastensuojelun kehittäminen voisi olla vähän koordinoidumpaa. Ja nyt tosiaan sitten mennään näiden päivien avulla eteenpäin. Näiden päivien rakenne on aina samanlainen, mutta teemat vaihtelee ja pohjana on tosiaan nämä tässä Lapessa tuotetut lastensuojelun mallinnukset, joita tehtiin 5 keskeiseltä lastensuojelun toiminta-alueelta. Ja näihin sitten näissä päivissä on tarkoitus yhdessä perehtyä ja sitten tavallaan rikastaa niitä, kuulla erilaisia näkökulmia eri ryhmien niin kuin näkökulmasta näihin mallinnuksiin ja sillä tavalla ikään kuin tuoda sitten tänne jo ihan kentälle ja ruohonjuuritasolle ja erilaisiin niin kuin alueellisiin konteksteihin myös vähän arvioitavaksi näitä mallinnuksia. Näiden yhteiskehittämispäivien tuottama materiaali kootaan tämmöiseksi materiaalipankiksi THL:n sivuille. Sinne tulee nämä esitykset ja sitten nämä nettitallenteet ja sitten muu sellainen mahdollinen täydentävä materiaali, mitä näistä kertyy. Työryhmä, työskentelyjen tulokset ja näin poispäin. Här lite igen på svenska om det här samutvecklingsdagarna som en sån här koordinerande modell till att utveckla barnskyddet. Men igen så ska jag inte läsa igenom de här texterna på svenska, men här kan ni se dem. Tämä lastensuojelun kehittäminen on edennyt vaiheissa. Lyhyesti voisin kerrata nämä vaiheet, eli keväällä 2016 määriteltiin kehittämistavoitteet kuullen lastensuojeluasiantuntijoita ja kokemusasiantuntijoita. Ja sitten syksy 2016 tosiaan meni näiden niin kuin tavoitteiden konkretisoimisessa näiden mallinnustyöskentelyn avulla. Ja nyt sitten tänä vuonna on lähtenyt liikkeelle tämä yhteiskehittämispäivärakenne. Ja nyt tänä syksynä käynnistyy sitten myös tällainen työskentely, jossa THL perustaa tällaiset avo- ja sijaishuollon sisältöryhmät, tämmöiset kansalliset koordinoivat ryhmät, jotka alkaa sitten kokoamaan ja dokumentoimaan tietoa näiden mallinnusten pohjalta tehtävästä kehittämistyöstä. Et me halutaan näiden päivien avulla ja myös niin kun muilla keinoilla pysyä kuulolla siitä, mitä eri maakunnissa näiden mallinnusten ympärillä kehitellään ja koota siitä tietoa ja ikään kuin jäsentää sitä semmoiseksi seuraavan vaiheen niin kun yhteiseksi tiedoksi. Ja mä oon tänne kirjoittanut, että tavoitteena on, että me päästäisiin rakentamaan lastensuojelun ja ehkä tämmöiseen vaativaan lapsi- ja perheiden sosiaalihuoltoon laajemminkin tällaista kansallista osaamisen innovaatiopääomaa. Että siitä, mitä jotenkin hyvää osataan kehittää paikallisissa konteksteissa, niin tulisi myös semmoista yhteisesti jaettua. Ja tosiaan tavoitteena on sitten, että me saataisiin tämmöinen kehittämisrakenne vakiintumaan tämän Lapen jälkeen osaksi näitä maakunnallisia ja sote-rakenteita ja myös sitten kehitteillä on tämä OT-keskusrakenne, josta olette kuulleet, niin jotenkin miten se sitten sijoittuisi niin kuin tähän rakenteeseen, mutta se on vielä työstettävänä siitä. Me ei osata vielä siitä sote-tulevaisuudesta ihan hirveästi sanoa mitään. Ja toki tähän kehittämisrakenteeseen niin kuin on tässä vaiheessa tosiaan kutsuttu näitä alueellisia toimijoita ja siellä joukossa tosi tärkeänä yhteistyökumppanina yliopistot ja ammattikorkeakoulut ja myös järjestöt, joilla on paljon sosiaalihuollon ja lastensuojelun erityisosaamista. Eli tavallaan halutaan luoda tosiaan semmoinen yhteinen alusta. No tästä puhutaan tänään. Eli siellä syksyllä 2006 tuotettiin tämä kohti suomalaista systeemistä lastensuojelun toimintamallia. Te olette tässä alla kuulleet tästä Hackneyn mallista, alkuperäisestä Lontoon mallista jo esityksen. Ja voi olla, että tässä mun esityksessä tulee vähän samoja elementtejä, eli vähän kertautuu, mutta tässä on nyt sit yritän kuvata sitä, että miten tätä Hackneyn mallia on ajateltu Suomeen sovellettavaksi. Ja tämä mallinnushan on tosiaan julkarissa siellä julkaisupalvelussa ihan ilmaiseksi ladattavissa. Sieltä voi käydä sen sitten itselleen hakemassa. No, vähän perusteluja vielä. Niitä aina on esitettävä. Ja
Ja tosiaan tämä on nyt varmasti meille monille tuttua, mutta mihin asiakastason ongelmiin tällä mallinnuksella on etsitty ratkaisuja, niin näihin tuttuihin ongelmiin. Tähän palveluiden pirstaleisuuteen ja pätkittäisyyteen ja siihen, että kukaan ei oikein hallitse kokonaisuuksia lasten ja perheiden elämässä. Asiakkaiden kokemuksiin siitä, että tuki ei ole kokonaisvaltaista, että yhdet auttaa yhdessä asiassa yhdessä toimipisteessä ja jotkut muut auttaa sitten muissa asioissa toisessa toimipisteessä ja asiointi on aika kuormittavaa perheille. No sitten lastensuojelussa on puhuttu paljon asiakasmääristä ja siitä työkuormasta, joka on joissain kunnissa erittäin suuri, tietysti siinä on vaihtelua, mutta siitä isosta asiakasmäärästä seuraa sitten monien perheiden kohdalla sitä, että se työskentelyn intensiteetti on aika alhainen. Ja sitten meillä on ehkä sellaista ongelmiin keskittymisen toimintakulttuuria, kun on kiire, niin halutaan katsoa sitä, että mikä on nyt se ilmeisin ongelma ja ratkaista se nopeasti. Näin. Ja tulipalojen sammuttelu ja reagointi liian myöhään. Mä luulen, että kaikki, jotka on tehneet lastensuojelun sosiaalityötä, niin tunnistaa näitä ongelmia. Vaikka haluaa tehdä hyvää ja paneutuvaa huolellista asiakastyötä, on tietenkin varmasti kaikilla, jotka lastensuojelussa työskentelee. No mihin palveluiden toimintakykyä heikentäviin ongelmiin sitten on etsitty ratkaisuja tällä mallilla? Työn hallittavuus siinä on puutteita. Se on hyvin vaikeasti hallittavaa se lastensuojelutyö, jossa juridiset ja hyvän vuorovaikutukseen liittyvät asiat ja erilaiset ilmiöt, joita lasten ja perheiden elämässä on, niin tulee kohdattavaksi niin kuin siinä yhdessä ja samassa prosessissa. Työntekijöiden ylikuormittuminen varmasti hyvin paljon sidoksissa tähän työn hallittavuuden vaikeuksiin ja sitten tietysti vaihtuvuus, joka aiheuttaa monenlaisia kustannuksia ja katkoksia siellä palveluissa. Yhteistyön vaikeudet. Yhteistyökumppaneiden kanssa paljon on puhuttu näistä lasten- ja nuorisopsykiatristen palveluiden saatavuudesta lastensuojeluperheissä ja siihen liittyvistä vaikeuksista. Työhyvinvointia tukevien rakenteiden puute ja tämä varmasti liittyy siihen, että siinä vastuullisessa työssä jäädään aika yksin. Asiakasmääristä puhuttiinkin jo ja sitten vielä sellainen ehkä ongelma, jonka voisi tässä tunnistaa, on se, että lastensuojelussa ehkä on hyvin paljon vaihtelua siinä, että miten jaettu se ammatillinen viitekehys ja ne arvot on, joiden avulla sitä työtä siellä työyhteisössä tehdään. Joissain työyhteisöissä siinä ollaan pidemmällä ja sitten on työyhteisöjä, joissa se on aika kehittymätöntä, että jokainen tekee ikään kuin oman henkilökohtaisen osaamisensa varassa sitä työtä ja voi olla, että työkaveri tekee ihan toisenlaisen osaamisen varassa ja arvojen varassa ja eihän se sinällään ole ongelma, mutta että sitten voi olla, että sen yksin osaamisen kanssa jää aika yksin muutenkin. No mikä on uutta tässä systeemisessä mallissa verrattuna sitten tähän nykytilannaan? Tällaisia tietysti niin kuin yleisluonnehdintoja, että ei tietenkään voida väittää mitään niin kuin jotenkin kaiken kattavasti kaikesta lastensuojelusta koko maassa, mutta tällaisia yleisiä ikään kuin muutossuuntia, mitä ajatellaan, että tämä malli voisi tuoda. Niin kyllä ajatellaan näin, että tämmöisen systeemisen ajattelun periaatteiden ja tätä ajattelua tukevien työmenetelmien tuominen ihan konkreettisesti sinne lastensuojelun asiakastyön arkeen olisi yksi sellainen iso muutos. Ja varmasti tätä systeemistä ajattelua tunnetaankin lastensuojelutyöyhteisöissä, mutta ehkä se voisi olla vielä niin kuin tiiviimmin läsnä siellä arjen työssä. Sitten tämän systeemisen työskentelyn mahdollistavan rakenteen luominen työyhteisöihin ja tällä viitataan nyt tässä mallissa hyvin paljon varmasti tähän reflektiiviseen tiimiin, eli jotenkin mahdollistetaan se yhteinen keskustelu, jota se systeeminen ajattelu ja perheterapeuttinen ymmärrys jäsentää. Toki se tarkoittaa myös sitä, että pyritään luomaan sellaisia rakenteita, jotka vähentää sitä asiakasmäärää siellä palveluissa, jotta se intensiivisempi työ sitten olisi mahdollista. No sitten selkeät tiimiroolit, eli sosiaalityöntekijät siellä tietysti
tiimissä mukana. Siellä voi olla myös sosiaaliohjaajia. Sitten tämä kliinikko kautta perheterapeutti, yksikkökoordinaattori, jonka tarkoituksena on ottaa osa siitä hallinnollisesta ja toimistotyötaakasta pois sosiaalityöntekijöiltä, konsultoiva sosiaalityöntekijä. Ja sitten tässä suomalaisessa mallissa ollaan ajateltu, että voisi olla hyvä asiakaskohtaisesti määritellä sitten, että kuka tässä keississä katsoo asioita erityisesti lapsen näkökulmasta ja kuka taas vanhempien. Että tavallaan haetaan vähän semmoisia roolituksia myös siihen. Yhteinen vastuunotto asiakkaista tiimissä. Tämä on herättänyt jonkun verran keskustelua, kun meillä kuitenkin laki määrittelee virkavastuun yhdelle sosiaalityöntekijälle kaikista asiakaslapsista, että mitä se yhteinen vastuunotto tarkoittaa. Se ei ehkä tässä nyt, tai ei tarkoita juridista vastuuta, sen ikään kuin kollektivisointia, vaan sitä sellaista niin kuin sisällöllistä ja sellaista niin kuin mentaalista vastuuta siitä asiakasperheestä, että mitä ratkaisuja haetaan keskustellen yhdessä, mutta toki varmasti tai edelleen sitten meillä on niin kuin lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä, joka sitten sen virkavastuunsa joutuu jatkossakin kantamaan. No vielä sitten jotain tästä, että mitä se on se systeeminen ajattelu. Se on ollut semmoinen kysymys, jota on, kun meillä on käynnistynyt tämä kansallinen kouluttajakoulutus, niin kovin paljon peräänkuulutettu. Systeeminen ajattelu on lähtenyt kehittymään perheterapian piirissä jo kauan sitten, ja siihen varmaan voitaisiin hyvin monenlaisiakin niin kuin määritelmiä tuoda, mutta nyt tässä systeemisen mallin pilotointivaiheessa me joudutaan niin kuin kiinnittymään joihinkin määrityksiin, että me jotenkin osattaisiin puhua tästä systeemisestä mallista suurin piirtein samalla tavalla. Ja tämä on ehkä nyt vielä sellaista pikkusen alustavaakin, että tämä ei ole välttämättä nyt ihan se lopullinen, mihin sitten jotenkin miten tätä päädytään tässä mallissa määrittelemään, mutta ainakin se on näitä asioita, se systeeminen ajattelu. Täällä on perheterapian edustajia paikalla, niin voitte kommentoida sitten tarkemmin, mutta oleellista siinä systeemisessä ajattelussa on se, että inhimilliset ongelmat syntyy ja ne voidaan myös parhaiten ratkaista siinä ihmissuhteiden järjestelmässä, jossa ne on syntyneet. Ja toinen systeemisen ajattelun tärkeä periaate on se, että asiakkaiden kokemuksiin ja siihen historiaan on tärkeää tutustua, koska esimerkiksi sen perhesysteemin sellaiset uskomukset ja vakiintuneet käyttäytymiskaavat on syntyneet sen perhe-elämän varrella niin kuin toistuvista kokemuksista. Ja jos ei tunne sitä perheen historiaa, jopa suvun historiaa sinne sukupolviin taaksekin, niin on vaikea ymmärtää, että miksi tämä perhe käyttäytyy näin ja miksi tämä vaalii tällaisia uskomuksia. No sitten keskeinen hypoteesi tässä systeemisessä ajattelussa on se, että kun nämä ihmissuhteet saadaan perheenjäsenten ja tietysti lapsen tarpeita vastaaviksi, niin ikään kuin syy sille ongelmalliselle käyttäytymiselle häviää. Eli tavallaan sen sijaan, että me keskityttäisiin siihen ongelmallisesti käyttäytyvään lapseen, niin lähdetään kysymään sitä, että mikä vaikkapa tämän lapsen ja hänen äitinsä tai tämän lapsen ja koulun tai lapsen ja jonkun muun välisessä suhteessa on sellaista, että se ylläpitää sen lapsen niin kuin vaikkapa uhmakasta käyttäytymistä koulussa tai jotain muuta, joka näyttäytyy ongelmana sitten lastensuojelulle ja siellä verkostoissa. No sitten työskentely näiden ongelmien taustalla olevien merkitysten ja tunteiden kanssa. Ajatellaan, että perheet rakentaa sellaisen oman merkitysten järjestelmän, josta käsin se sitten tulkitsee erilaisia kokemuksia. Ja on tärkeää saada kiinni siitä, että minkälainen se perheen oma merkitysjärjestelmä on ja miten se saa heidät kokemaan asioita ja tuntemaan. Ja vielä sitten tämä dialogisuus, eli työntekijä sanoutuu irti tällaisesta paremmin tietämisestä ja sitoutuu tällaiseen kunnioittavaan epävarmuuteen. Ja epävarmuudessa lastensuojelussa joudutaan joka tapauksessa ihan koko ajan elämään. Mutta ikään kuin myös niin kuin otetaan tietoiseksi asenteeksi, että minä asiantuntijana en välttämättä tiedä paremmin, mikä olisi hyvä ratkaisu tälle perheelle tai lapselle, vaan jotenkin lähdetään kuuntelemaan sitä perhettä ja heidän niitä omia ratkaisuehdotuksia.
No sitten tämä systeeminen ajattelu ja perheterapeuttinen ymmärrys on niin kuin keskeisiä sen ammatillisen reflektion ikään kuin apuvälineinä, mutta sitten jotta tavallaan voitaisiin sen ymmärryksen ohjaamana tehdä asiakastyötä, niin tarvitaan myös sellaisia menetelmiä, jotka auttaa sitä työskentelysuhdetta muodostumaan sellaiseksi, että sen varassa voidaan lähteä niitä tunteita ja merkityksiä ja niitä uskomuksia ja perheen tarinoita ja kaikkea tällaista työstämään. Ja sen takia tässä systeemisessä mallissa on nostettu ainakin 3 tällaista menetelmällistä orientaatiota. Mä oon ehkä otsikoinut vähän väärin, mutta siis nämä on tällaisia menetelmällisiä orientaatioita, joista yksi on narratiivisuus, eli juuri tämä, että halutaan kuunnella sitä perheen tarinaa, joka auttaa ymmärtämään niitä ajan saatossa kehittyneitä uskomuksia ja sääntöjä. Dialogisuus, välttää näitä varmoja väittämiä ja suositaan avoimia dialogeja ja tavallaan luotetaan siihen, että joskus asiat alkaa liudentumaan vaan sen takia, että niistä voidaan puhua, että niitä voidaan sanottaa. Että sinällään vielä tosielämä ei muutu miksikään, mutta se tosielämä tuntuu helpommalta tai ei tunnu niin ongelmalliselta, kun siitä pystytään puhumaan. Ja sitten ratkaisukeskeisyys, joka on paljon tällaista toivottuun tulevaisuuteen suuntautumista työssä ja tällaisten myönteisten poikkeuksien ja edistyksen huomioimista. Ja asiakkaitakin autetaan huomaamaan. He sanoivat joskus, että mitään hyvää ei ole tapahtunut, niin sitten yritetään löytää heidän kanssaan, että no, muistatko, kun kävi niin ja etkö olekin iloinen kuitenkin tästä ja niin kuin tämän tapaisia asioita. Mä joudun varmaan vähän kirimään tahtia. Mä en tiedä yhtään paljon, mulla on aikaa vielä. Onko? Sulla on 8 minuuttia. 8 minuuttia, no kyllä se riittää. Vielä sitten näistä ihan konkreettisista työmenetelmistä, joita näissä piloteissa tullaan harjoittelemaan, niin tällaista systeemisten hypoteesien tekemistä. Sitten pyritään ottamaan myös se ylisukupolvisuus tarkasteluun sukupuutyöskentelyllä ja muita tällaisia tähän systeemiseen työskentelyyn sopivia menetelmiä. Esimerkiksi tämä tällainen käsiteltävän ongelman uudelleen kehystäminen siten, että se asiakas huomaa, että hetkinen, että mä oon tulkinut tätä tilannetta näin, mutta sitähän voisi katsoa myös toisesta näkökulmasta. Ja sitten tällaiset sirkulaariset kysymykset, joissa ei kysytä suoria kysymyksiä henkilöltä itseltään välttämättä, vaan kysytään, että mitä sinä Liisa ajattelet Matin ajattelevan tästä, ja tämä on varmaan tuttu perheterapeuteille, mutta tämän tyyppisiä niin kuin tavallaan vaihtoehtoisia, luovempia ikään kuin vuorovaikutustapoja nämä menetelmät varmasti ytimeltään on sitten erilaisia. No tässä on sitten kuvaus tästä tiimirakenteesta vielä kuvana ja vähän avattu näitä rooleja. Ja tosiaan tämä nyt näissä meidän suomalaisissa piloteissa varmaan tulee jonkun verran vaihtelemaan, että mikä se ihan konkreettinen tiimin kokoonpano on, mutta tässä on nyt tällaista ikään kuin perusmallia yritetty kuvata. Eli siellä on tosiaan tosi tärkeitä tiimirooleja, nämä konsultoiva sosiaalityöntekijä, kliinikko kautta perheterapeutti ja tämä koordinaattori, ja sitten siellä on näitä asiakastyötä tekeviä työntekijöitä. Ja jotta tämmöinen reflektio onnistuisi ja siinä aikataulussa tai niissä aikaraameissa, mitä kiireisissä tiimeissä on mahdollista, niin on tärkeää, että tämä konsultoiva sosiaalityöntekijä perheterapeutin tuella johtaa sitä tiimikeskustelua tosi hyvin. Et jotenkin sen täytyy olla sellaista, että siinä jotenkin osataan nopeasti fokusoida niin kuin tärkeisiin asiakastilanteiden piirteisiin ja jotenkin mennä myös eteenpäin niin, että asiakkaat saa sitten riittävästi sitä käsittelyaikaa ja työntekijät. 5 minuuttia. Okei, hyvä. Ja perheterapeutin roolina on ensisijaisesti tukea tätä tiimiä tuomalla siihen arkiseen työhön, sinne tiimeihin, näitä systeemisen ajattelu- ja perheterapian näkökulmia. Vähän riippuen siitä, miten suurella prosentilla perheterapeutti voi tähän systeemisen lastensuojelutiimin työskentelyyn osallistua, niin sitten varmaan voidaan ratkaista se, että tapaako terapeutti itse perheitä jonkin verran vai jossain prosessivaiheessa, mutta
Kaikkein tärkeintä on kuitenkin, että siellä reflektiivisessä viikoittain toistuvassa tiimissä se perheterapeutti on mukana tuomassa sitä näkemystään. Ja koordinaattori kirjaa tiimikeskusteluja, ei ehkä välttämättä kirjaa paljon muuta asiakastyötä, se jää edelleen vastuutyöntekijöiden kirjattavaksi, mutta ainakin nämä tiimikeskustelut, jotka ikään kuin rakentaa sitä yhteistä ymmärrystä, niin siellä ollaan ajateltu, että koordinaattori voisi kirjata. Tietysti riippuu vähän siitä, että onko tämä koordinaattori esimerkiksi toimistotyöntekijä tai onko hän sosiaaliohjaaja tai joku muu ammattilainen, että sitten ikään kuin ne kirjaamisen laatuvaatimukset edellyttää sitä, että jonkun verran sitten tämä kirjaajakin on perillä siitä sisällöstä ja osaa kirjata sen keskustelun sillä tavalla, että se on sitten oikein kirjattu. Toki siellä tietysti johtava sosiaali- tai konsultoiva sosiaalityöntekijä sitten ja muu tiimi sitä kirjaamista myös katsoo. Mutta paljonhan lastensuojelussa on tätä kontaktoimista ja aikojen sopimista ja tilojen varauksia ja erilaisia hallinnollisia asioita, joissa sitten tämä koordinaattori voi olla apuna. Nämä peruspalvelut on tietenkin tässä ihan tosi tärkeä yhteistyökumppani edelleen, kuten myös sitten muut erityispalvelut. Ja nyt vielä toistaiseksi meillä ei ole ehkä ihan sellaista kirkasta näkyä siihen, että miten tämä systeeminen malli, ne monitoimijaisen yhteistyön kysymykset ratkoo. Niitä varmaan tullaan ratkomaan niin kuin eri alueilla, eri tavoilla, mutta tämän konsultoivan sosiaalityöntekijän yhtenä roolina on huolehtia siitä, että sillä tiimillä on toimivat yhteistyösuhteet keskeisiin yhteistyökumppaneihin. Niitä tietysti voi olla paljon, mutta kyllähän ne usein on sellaisia ikään kuin alueellisesti organisoituneita, vaikkapa lasten ja nuorisopsykiatrian toimipisteitä ja niin kuin muita alueellisia toimijoita, joihin on ihan mahdollista sitten luoda hyvät yhteistyösuhteet myös näin, mutta se voi olla myös muuta niin kuin rakenteistetumpaa yhteistyötä jatkossa, riippuen siitä, miten nämä integratiiviset rakenteet alkaa kehittymään. No, mallin onnistunut pilotointi edellyttää peruspalveluiden vahvistamista siten, että nämä lastensuojelun asiakasmäärät saadaan alas. Se edellyttää sitä, että semmoista varhaista arviointia siirtyy paljon lähemmäksi sitä perustasoa. Tällä hetkellä sosiaalihuoltolain mukaiset perhesosiaalityön tiimit tekee hyvin ison osan siitä arvioinnista aika yksikseen monin paikoin. Ja se olisi tärkeää saada yhteisvastuulliseksi se arviointi. Se varmasti edesauttaisi sitä, että asiakkaat ei ikään kuin kierrä sieltä sosiaalipalvelujen kautta, vaan he ohjautuu jo heti varhain oikeaan osoitteeseen, jos perheneuvola on juuri oikea paikka, tai jos joku koulukuraattori voi auttaa, niin sitten jotenkin ei sit ikään kuin kulkeutuisi asiakkaita sinne lastensuojeluun. Edellyttää näitä monitoimijaisen työskentelyn hyviä käytäntöjä, edellyttää jaettuja arvoja ja yhteensovittavaa johtamista, ja kyllä nämä asiakasmäärien ja asiakasohjautumisen kysymykset ratkotaan siellä organisaatiossa ihan jossain päällikkö- ja perusturvajohdon tasolla, toki muillakin tasoilla, mutta se vaatii varmaan semmoista niin kuin yhteistä ajatusta siitä, että miten se painopiste siirtyy sinne peruspalveluihin. Ja tosiaan tietoisuutta ja vuoropuhelua tästä toimintamallista yli ammattikuntarajoja, että kyllähän tässä lastensuojelun toimintatapa sitten muuttuu, jos tämä malli implementoituu. Ja siihenkin voi olla sitten totuttelemista, että lastensuojelu toimiikin nyt uudella tavalla. Kaikki täytyy olla tässä mukana. No niin, nyt mä joudun kirjimään vielä lisää. Me yritetään tuolla THL:ssä sitoutua sellaiseen, että me niin kuin jäätäisiin tukemaan tämän mallin implementointia ja edelleen kehittymistä myös tämän LAPE-ohjelman jälkeen. Meillä on nyt menossa nämä kouluttajakoulutukset ja pyritään siihen, että saataisiin tämmöinen systeemisen lastensuojelukehittäjäverkosto jäämään sitten niin kuin tueksi tähän. Pilotit käynnistyy yli 40 tiimissä. Meillä on tutkija palkattu selvittämään tämän mallin vaikuttavuutta ja toimivuutta. Ja kyllä myös sitten tämän LAPEn jälkeen ja jo aikanakin, niin
pyritään verkostoimaan toimijoita tämän edelleen kehittelemiseksi. Lyhyesti tästä diasarjasta puuttukin nyt sitten vielä nämä Elina Aaltion tätä implementointi- ja vaikuttavuustutkimusta koskevat pari diaa. Mutta Elina on tulossa tänne tänään ja hänet voitaisiin varmaan jossain kohtaa esitellä. Ja ehkä hän mahtuu jossain kohtaa sanomaan sitten vielä muutaman sanan siitä, että miten tätä mallia tutkitaan. Kaikki pilottitiimit otetaan tutkimukseen mukaan ja sitten vaikuttavuutta, siis implementointitutkimus tehdään kaikille ja sitten vaikuttavuutta tutkitaan vähän rajatummassa määrässä näitä pilottitiimejä. Mutta tässä lyhyesti. Kiitos. Kiitos.